No niin, hyvää päivää kaikille. Nyt meillä on aika aloittaa HUSin tietojärjestelmä debatti. Tämä on sopivasti just se kuntavaalien ennakkoäänestysten alla. Ja mä esittänyt itteni, mun nimeni on Ossi Mänttilahti, mä oon itse kanssa kuntavaaleissa ehdolla. Ja kun ei parempaakaan juontaja ole, niin minä juonnan tämän paneelin. Meillä on tässä useiden puolueiden yhteinen paneeli. Täällä on sosiaalidemokraattista Reijo Vuorento. Saa nostaa kättä. Sitten on kokoomuksesta Tuomas Nurmela, Jarmo Keto perussuomalaisista ja Ville Hautakangas piraattipuolesta ja Otso Kivekäs niin vihreistä. Mä itse olen kampanjassa saa otsikolla, että huono työtekniikka on työpaikka kiusaamista. Ja mä oon itse kirjoittanut ja tutustunut tähän HUSin tietojärjestelmään. Mullakaan ei ole kokemusta tästä niin miljardiluokan hankkeesta, mikä tämä tulee olemaan niin kuin 10-20 vuoden ajalta, mutta tuskinpa kovin monella muullakaan. Aloitetaan sillä tavalla, että aloitetaan panelista, että sellainen tiukka 2 minuutin esittäytymiskierros alkaen Jarmosta ja sitten Villestä ja sitten siitä kiertää tänne päin. Niin, kertokaa 2 minuuttia ensin itsestänne ja teidän omasta ohjelmastanne. Olkaa hyvät. Kiitoksia Ossi ja ihan ensimmäiseksi kiitoksia sulle, että olet ollut niin toimeenpanevana voimana tässä paneelissa, että saatiin tämmöinen kasaan. Oli perussuomalaisilta tosiaan 2 vaihtoehtoa osallistujiksi tähän paneeliin, joko minä, joka olen IT-yrittäjä, 25-vuotias sellainen, tai sitten Pekka Sysimeri, joka on anestesialääketieteen erikoislääkäri ja tietää potilastietojärjestelmistä noin käyttäjäpuolelta. Käytiin yhdessä keskustelua ja mietittiin, että kumpi pystyy antamaan enemmän tälle paneelille, ja meidän puolueessa sitten todettiin, että me halutaan lähestyä tätä asiaa nimenomaan sieltä järjestelmäpuolelta. Ja sillä asiantuntemuksella. Mä olen tosiaan 25-vuotias IT-yrittäjä, asun Pihlajamäessä ja tälle alalle päädyin tietokonepelien kautta, niin kuin moni ikäiseni, osittain olen edelleenkin sillä tiellä. Esimerkiksi äskettäin tuli valituksi Suomen elektronisen urheiluliiton puheenjohtajaksi, eli hyvin paljon häärään siellä edelleen. Koulutukseltani olen tradenomi, en tosin IT-tradenomi, vaan ihan tavallinen tradenomi. Ja yleensä lähestynkin tietojärjestelmiä aina sen toiminnan ohjauksen kautta ja niiden talousprosessien kautta, enkä niinkään välttämättä sen teknisen puolen kautta. Eli kuinka se palvelee kokonaisuutta, miten se istutetaan sisään omiin prosesseihin ja miten se toimii siinä. Ja näistä asioista haluaisin täällä tänään puhua. Kiitos. Kiitoksia Jarmo. Se oli tiukka 1 minuutin puheenvuoro. Sitten Ville, ole hyvä. Joo, eli Ville Hautakangas piraattipuolueesta. Olen tietotekniikkasuunnittelija. Ollut alalla töissä tässä 10 vuotta. Jonkin verran kokemusta näistä valtiollisista tietojärjestelmähankinnoista ja näkemystä siitä, että miten tällaiset voi epäonnistua. Siis ihan suoranaista kokemustakin. Mä onnistuin tuossa 3 viikkoa sitten jotenkin ilmeisesti sohaseen muurahaispesää, kun täältä HUSin hallintoylilääkäriltä tuli tämä oikaisupyyntö mun blogiini. Eli sitten pari päivää myöhemmin saatiin kuulla, että tämä hanke on laitettu takaisin pöydälle ja valmistelua ilmeisesti aloitellaan alusta. Eli nyt en tiedä, miten ajankohtaista tietoa meillä kellään on tästä Apotti-hankkeen nykytilasta. Okei, Otso, ole hyvä. Mä olen Otso Kivekäs. Tosiaan niin kuin muutkin täällä ehdolla vaaleissa vihreiden riveissä itse. Lapussa lukee. Mä olen koulutuksen puolesta tietojen käsittelytieteestä yliopistolta valmistunut ja töissä ohjelmistoarkkitehtina. En tee sairaala-ITtä suoraan, mutta vähän samantyyppisiä järjestelmiä ja vähän erityyppisiäkin järjestelmiä ollut mukana tekemässä, määrittelemässä ja suunnittelemassa. Miten tämän HUSin Apotti-hankkeen taustalla, niin joskus kesäkuussa kirjoitin Sitran silloista Sirius-hankkeesta ja siitä, miten siinä oli päädytty valitsemaan ja suosittelemaan Epic-järjestelmää potilastietojärjestelmäksi kaikkialle Suomeen. Ensin Accenture teki selvityksen, että voidaanko hankkia yhtenäinen järjestelmä ja totesi, että voidaan ja Epic olisi hyvä. Ja sen jälkeen Accenture vähän myöhemmin kertoi, että me muuten tarjottaisiin tätä Epicia nyt HUSille. Tämä oli tämä tausta. Sitten tässä heinäkuussa heräsi jo Hesarikin ja nyt tässä sitten syksyllä, oliko se syyskuun alussa, yhtäkkiä rupesi kaikkia muitakin kiinnostaa tämä hanke. Ja se on mielestäni hirveän hyvä.
Koska jos vaan mua kiinnostaisi se, että mitä tehdään potilastietojärjestelmille, niin se ei johtaisi yhtään mihinkään. Mutta jos se kiinnostaa, että täälläkin näinkin montaa ihmistä kiinnostaa asia ja kaikkien merkittävien puolueiden edustajia lähes kiinnostaa asia, niin kyllähän se kertoo, että tässä jotain tapahtuu. Ja apottihankkeeseen varmaan mennään vähän myöhemmin. Jes, Reijo, ole hyvä. Onko tämä päälle? Kiitos. Joo, mä oon Reijo Vuorento ja mä oon Takulle, niin kun, jos puhutaan tietotekniikasta, mä oon varmasti kaikkein noviseen tästä porukasta. Eilen kun tuli tämmönen puhelinsoitto, että kuka lähtee tänne tästä asiasta keskustelemaan, niin mä rehdyin sitten sanoa, että okei. Ja tämä perustuu nyt siihen, että mä oon aika pitkään sanonut luottamuksessa tehtävissä tuolla HUSissa. Tosin katsoin vähän sitä, että miten niin tämä Ylen erikoissairaanhoito on edennyt sen jälkeen, kun HUS perustettiin, ja se on mennyt eteenpäin aika huimin askelin. Muistan pari vuotta sitten Norjan TV teki elokuvan, tai tämmöisen ohjelman Meilaiden mäestä ja siitä toiminnasta, mitä siellä tehdään. Ja lopputulema oli, että miten niin tällaisilla kustannuksilla voidaan saada aikaan kuitenkin näin laadukasta ja hyvää hoitoa. Että tämmöinen keskittäminen osaamiskeskus pohjalta, Peijaksessa on ortopedia, sydäntaudit, syöpätaudit on Meilaidenmäellä ja niin edespäin, niin se on tuonut kyllä selvästi tähän tehoon. No sitten samalla on jo saanut vuosien mittaan kyllä katsella näitä tietojärjestelmiä myöskin, ja se on kyllä ihan totta, että nämä tietojärjestelmät on ollut hyvin hajanaisia, ja myöskin HUSissa on ollut tämän suhteen vaikeuksia, jos saatu aikaiseksi sellaista yhteistä, mutta nyt tässä tapahtuu paljon, pääkaupunkiseudun kuntien yhteistyö etenee, meillä on terveydenhuoltolaki, Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveystoimi yhdistyy ja näin edespäin. Joka tapauksessa tarvitaan tämmöinen potilastietojärjestelmä, joka sitten yhdistää tämän toimivan hoidon ja hoitoketjun. Kiitos. Ja Tuomas, ole hyvä. Oikein hyvää tiistaita minunkin puolesta. Mä oon Tuomas Kummella ja olen ehdokkaana Helsingissä kokoomuksen listoilta. Ja mun tausta on sellainen, että olen ollut Helsingissä 8 vuoden ajan näiden hyvinvointipalveluiden johtotehtävissä opetuslautakunnassa puheenjohtajana ja nyt 4 vuotta sitten sosiaalilautakunnassa. Työkseni olen lääketeollisuus ry:ssä viestintäjohtajana ja mun opintotaustalta löytyy kyllä tietojenkäsittelytieteitä sekä sitten ohjelmistotuotantoa. Eli tulokulma ehkä tähän kokonaisuuteen, jota tänään käsitellään, on päättäjän näkökulma sekä sitten niin kuin opintojen kautta tullutta kokemusta ja myöskin sitten töiden kautta tullutta ehkä jopa jonkinlaista näkemystä. Mä olen 4 vuotta kohta istunut sosiaalilautakunnassa ja joka kerta, kun on käsitelty tietojärjestelmiä ja niihin tehtäviä muutoksia, jotka on esimerkiksi aiheutuneet lainsäädännöstä, niin olen tuntenut tuskaa. Ja omalta osaltani se tuska on johtunut siitä, että käytännössä emme ole pystyneet vaikuttamaan siihen, että minkälaisia muutoksia tehdään, jotka tietyllä tavalla ne tulee lainsäädännöstä, ja toiseksi ei ole pystytty vaikuttamaan siihen, kuka niitä muutoksia tekee, eli käytännössä siihen taloudelliseen puoleen. Ja nyt on ollut se tilanne, että siihen on voitu vaikuttaa. Yhdessä vihreiden Sanna Vesikansan kanssa sorvattiin sosiaalilautakunnassa palautusesitys ja vaadittiin lisäselvityksiä, jotta voidaan tehdä oikein perustein päätös, joka sitten loppujen lopuksi jossain vaiheessa tehdään. Eli riittävästi tietoa ei päätöksen tueksi ollut. Ja tämä on lyhykäisyydessään puheenjohtaja esittelyni ja alustukseni tämän illan aiheeseen.